Oikein hyvää päivää kaikki Suomi-Ukraina maanpuolustusyhdistyksen ystävät ja viholliset. Meillä on tänään erittäin mielenkiintoinen haastattelu. Haastattelumme suomalaistaistelijaa, joka suorittaa erittäin vaativia tiedustelutehtäviä. Viimeisellä tehtävällä hän sitten haavoittui vakavasti ja hän sitten kertoo hieman itsestään tehtävistä, mitä on tehnyt, millä tavalla sodankäynti on muuttunut siinä aikana, kun hän palveli Ukrainan asevoimissa. Ja varmasti tulee todella mielenkiintoinen haastattelu olemaan. Ennen käsipäivää ja kerrotko vähän itsestäsi, minkä pystyt ja niistä tehtävistä, mitä sä suoritit? Joo, eli saattaa jotkut tuntea tuolta sosiaalisesta mediasta. On taistellut Ukrainassa keväästä 2024 kolmessa eri pätkässä. On ollut nimellisesti aina tiedustelumies, mutta de facto on tehnyt kyllä kaiken näköisiä jalkaväen tehtäviä laidasta laitaan erilaisissa ympäristöissä. Tausta on varusmiespalvelus ja sitten olen aktiivireserviläisenä 7 vuotta suurin piirtein. Miten tämä päätös lähteä Ukrainaan syntyi? Mikä oli semmoinen tärkein syy siihen, että lähdit? Mä olin itse asiassa Intissä silloin, kun Krimi miehitettiin. Ja silloin jo oli jossain kanavissa puhetta siitä, että sinne on lähtenyt ulkomaalaisia. Ja mä olin varovaisen kiinnostunut tällaisesta vierastaistelijaelämästä. Ja silloin, koska mä oon pienestä asti ollut kiinnostunut tällaisista jutuista. Seuraava oikeastaan semmoinen, mikä kolkutteli, oli se, että kun Syyriaan lähti suomalaisia myös, niistä oli kioskissa silloin joskus puhetta. Ja oikeastaan viimeinen niitti oli sitten se, kun 2022 alkoi tuo suurhyökkäys, niin päätös oli sitten sitä myöten selvä, mutta mä kävin hankkimassa kaikki tarvittavat varusteet ja lähetin netin kautta sitten se hakemuksen kansainväliseen legioonaan niillä sen aikaisilla ohjeilla, mutta sieltä ei sitten kukaan vastannut mitään ja mulla oli siihen aikaan sen verran hyvä duunipaikka ja asiat muutenkin järjestyksessä, että mä ajattelin, että ehkä se ei ole sit mun juttu. Ja pari vuotta meni aikaa ja sit kävi niin, että mut lomautettiin töistä ja firmassa oli sellainen aika, ei ollut oikein tulevaisuuden näkymiä sen homman suhteen. Ja mä ajattelin, että nyt on se hetki, kun sinne lähdetään. Ja se syntyi aika nopeasti se päätös siinä, että mulla ei mennyt kuin ihan siis sanotaan, että pari viikkoa. Kasasin kamat, kontaktoin itteni, tulin Puolan rajasta yli. Soppari tehtiin silleen juoksuvauhtia suurin piirtein. Mä olin jo viikon päästä rintamalla, että siihen aikaan ei tarvinnut mitään peruskoulutuksia tai muuta käydä. Olin semmoisessa ulkomaalaiskomppaniassa ja meno oli se oli aikamoinen tivoli. Että kun mä sinne tulin, niin mä tiesin oikeastaan heti ekana päivänä, että tästä ei tule kyllä mitään tästä hommasta. Eikä siitä sitten tullutkaan. Pari viikkoa sen jälkeen niin menin tiedustelun pääsykokeeseen ja pääsin sinne sitten sisään. Muutin sinne. Noin viikko sen jälkeen se mun ensimmäinen yksikkö hajotettiin. Tiedustelussa sitten pääsin ihan oikeasti tekemään tehtäviä. No ne ei silloin 24, niin ne ei ollut meidän osalta ainakaan, ne ei ollut mitään tiedustelutehtäviä, vaan ne oli enemmänkin sellaista epätoivoisten jalkaväkiasemien täydennyspuolustusta, mitä silloin tehtiin. Kovat paikat oltiin Kreminan sektorilla. Siellä ammuttiin ihan tosissaan joka päivä. Ja mä 4 tehtävää kerkesin tekemään ja sitten
sitten levisi niin sanotusti kasetti. Millaisia tehtäviä ne oli sitten? Oliko ne vaativia sotilaallisesti vai? No sanotaanko, että ne oli vaativia lähinnä henkisesti. Oliko joku niistä tehtävistä sellainen, että se jäi oikein mieleen ja mitä siinä sitten tapahtui? Joo, no se viimeinen tehtävä, minkä mä tein, niin se on mielessä edelleen, että se oli niinku, se oli alusta asti aika tuhoon toimittu homma. Siellä oli sellainen tilanne, että meidät hälytettiin erittäin nopealla varoitusajalla. Ja tilanne oli se, että siellä on niin kuin, ryssä hyökkää niin kuin ylivoimalla nyt alimiehitettyyn asemaan. Ja meidät lähetettiin sitten vahvistamaan sitä asemaa. Mutta se mitä siinä kävi oli se, että me ei edes päästy sinne asemaan asti. Ryssät oli tehnyt läpimurron ja ne oli saanut sen aseman haltuun. Me jäätiin siihen sellaiseen vähän niin kuin välitilaan, missä ei ollut kunnollisia asemia. Ja käsky oli, että ne nykyiset paikat pidetään. Ja meitä oli siinä 6 ja ryssää oli semmoinen komppanian verran suunnilleen. Me oltiin 2,5 vuorokautta tulitaistelussa jumissa ja sitten rupesi vehkeet hajoamaan. Ja sitten kävi vielä sillä lailla, että mun taistelupari, niin hän kuoli siinä tilanteessa ja se oli sitten niinku mulle sellainen. Millä tavalla hän kuoli sitten? Hän ammuttiin päähän lähietäisyydeltä, että se oli niinku ihan selvä peli siinä. Joo. Se oli niinku mulle sellainen tavallaan, että siinä oli niinku taustalla jo paljon kaikkea muutakin. Ne aiemmatkaan tehtävät, niin mä olin hyvin tyytymätön siihen, että miten sitä toimintaa esimerkiksi johdettiin. Muistan ensimmäisenkin tehtäväni, niin mulle sanottiin, että siellä oli hyökkäys käynnissä, niin ukrainalainen ryhmänjohtaja sanoi mulle, että mene tuohon tuliasemaan. Ja siinä oli niinku kaikki informaatio, mitä mä sain. Mä en tiennyt, että missä niinku meidän muut omat joukot on. Mä en tiennyt, että mitä siellä tapahtuu, mihin suuntaan mun pitää katsoa. Siinä asemassa oli viuhkapanoksen laukasi, mutta kukaan ei kertonut mulle, missä se viuhkapanos on ja mihin suuntaan se osoittaa. Joo. Eli se oli tämmöinen ihan niinku totaali shit show. Ja siinäkin poterossa niin mä olin 1,5 vuorokautta ja mä kusin ja paskoin siihen poteroon, missä mä pidin tuliasemaa. Niinku. En nukkunut silmällistäkään ja oli aika sekava tilanne, mutta se oli hyvin erilaista aikaa. Hyvin erilaista aikaa niin kuin kaiken kaikkiaan. Että nyt on vähän eri pelit nykyään. Mitä sitten niin sen jälkeen, niin siirrytkö johonkin toiseen yksikköön? Joo, eli mulla oli tarkoitus 2025 talvella, niin mulla oli tarkoitus siirtyä toiseen yksikköön. Mutta siinä kävi silleen, että se yksikkö, mihin mä olin menossa, niin sieltä tuli semmoista informaatiota mulle, että ei kannata tulla ja se jäi se prosessi niin kuin kesken sitten ja mulle tarjottiin sitten toisaalta muita hommia, niin se 25 meni sitten siinä. Ja loppuvuodesta niin kerkesin taas nauttimaan siviilielämästä semmoisen 3 kuukautta, kunnes tulee siihen tulokseen, että ei onnistu ja tulee sitten takaisin täältä. Sä olit Suomessa se 3 kuukautta? 3-4 kuukautta. Joo. Se on aika yleistä, että se veri vetää takaisin, että todella moni suomalaiset joko on ollut täällä kerran, sitten on niin kuin syystä tai toisesta lähtenyt, hommat on voinut kustaa tai niin kuin muut sopimus loppua ja menee Suomeen ja muutaman kuukauden päästä sitten veri vetää takaisin. Mikä sulla oli päällimmäinen syy, että sä palasit tänne? No, me itse asiassa keskusteltiin tuossa helmikuussa, oltiin se taisi olla mun toka tehtävä tässä nykyisessä yksikössä. Niin siinä oli semmoinen
vähän rauhallisempi hetki, kun päästiin keskustelemaan syvällisiin. Tää nyt tuntuu aika kylmältä. Anteeksi vaan kaikki siellä kotosuomassa, mutta oikeasti mun osalta niin kuin tosiasia on se, että kun mä oon täällä, niin varsinkin silloin kun mä oon kentällä, niin mä en oikeastaan niin kuin kaipaa mitään. Mutta silloin jos mä oon Suomessa, niin mä en pysty ajattelemaan mitään muuta kuin sitä, että mun pitäisi olla täällä. Ja se on ollut varmaan, mä luulen, nyt niin kuin aika merkitsevä tekijä siinä esimerkiksi, minkä takia mä en ole onnistunut enää oikein niin kuin palautua siihen siviilielämään. Onko se niin kuin samantyyppinen fiilis? Tuossa oli todella hyvä Clint Eastwoodin elokuva American Sniper. Ja mä en tiedä, onko se nähnyt sen, niin sehän käy aika monella tehtävällä, vaikka se oli joku lapsia ja vaimo kävi hiilenä. Mutta se oli koko ajan semmoinen fiilis, että kun hän suojeli näitä sotilaita, oli niin kuin tarkkampujana ja aina kun hän oli sitten kotona, niin hän pelkäsi, että joku kuolee. Niin aina vaan niin kuin palasi kerta toisensa jälkeen. No, oliko sulla samantyyppinen tunne, että mitä nämä mun taistelutoverit tuolla, miten niillä menee? Kannatko se siitä huolta vai oliko se joku muu vaan, että se oleminen täällä Ukrainassa, se on niin... Mä sanoisin, että se menee ehkä enemmän siihen että mä kaipaan sitä tekemistä, mikä täällä on. Toki monia hyviä ystäviä, mutta ennen kaikkea sitä niiden jätkien kanssa niin kuin töiden tekemistä. Ei ehkä nyt mene ihan siihen samaan, että mä niin kuin ajattelen, että mä voisin täällä jonkun pelastaa. Se mitä mä kaipaan on se, että pääsee niin kuin jätkien kanssa hommiin. Niin se on se. Ja teillähän sitten niin tuli semmoinen todella tehokas yksikkö teidän porukasta. Oliko se heti alusta asti samat ihmiset siinä vai tuliko sinne sitten uusia? No kyllä siinä vähän harvennushakkuut jouduttiin tekemään. Joo. Että saatiin niinku hiottua se sellaiseksi mitä se nyt on. Että vaikka me nyt ei mikään SSO-porukka ollakaan, niin mä sanon, että meidän esimerkiksi rekrytoinnin osalta niin standardit, niin ne taitaa olla itse asiassa jopa korkeammat kuin mitä on jossain SSO-porukoissa ainakin osassa, mitä minä tiedän. Kun mulla on sellainen hyvä tilanne, että mun ei tarvitse ottaa sinne ketään. Mun ei ole niin kuin minkäänlainen pakko rekrytoida sinne yhtäkään äijää. Niin mä aika tiukalla haravalla karsin porukkaa pois. Siinä on niinku se, että meillä niinku sanotaan, että mä en tiedä kuinka moni tippuu ihan papereiden perusteella pois, koska mä en osaa sitä prosessia. Että mä tuun niinku itse vasta sitten niinku haastatteluvaiheessa siihen prosessiin mukaan. Mutta sanotaan, että 10 haastateltavasta niin 7 putoaa pois. Sitten meillä on 2 viikon evaluointi ennen kuin saa sopimuksen. Siinä putoaa suurin piirtein puolet porukasta pois. Ja kaikki uudet, jotka tulee, jos ei ole aikaisempaa kokemusta tai jos niin kun, henkilöllä pitää olla sekä aiempaa taistelukokemusta Ukrainasta, että jonkun meidän tiedustelujoukkoista pitää henkilökohtaisesti tuntea tämä ihminen, jotta hän voi tulla suoraan tiedustelujoukkueeseen. Kaikki muut menee meillä jalkaväkikomppaniaan ja me sitten niiden suoriutumisen perusteella valitaan sieltä niin kuin yksittäisiä henkilöitä tiedustelujoukkueeseen. Jälleen kerran meidän ei ole pakko ottaa sinne ketään, eli hyvin valikoivasti ollaan kasattu se porukka. Voisitko kertoa parista semmoisesta ikimuistoisimmasta taistelutehtävästä, eli mitä teidän niin piti tehdä ja miten te suoriudutte tehtävästä ja
millaisiin vaaratilanteisiin jouduitte? Oliko jokainen tehtävä sellainen? Paljon sulla on niin tuossa viimeisessä yksikössä näitä niin tiedustelutehtäviä ollut? Jos katsotaan niin yksittäisiä suorituksia, mitä ollaan tehty, niin semmoinen 30 varmaan. Oho. Okay. Ja minkä tyyppisiä ne tehtävät on ollut? Me ollaan tehty etsintä- ja tuhoamistehtäviä sillä, että on joku määrätty alue, mistä tiedetään, että esimerkiksi tässä on nyt 500 kertaa 1000 metriä kaista. Jossain siellä on todennäköisesti vastustaja. Ei tiedetä tarkalleen missä ne on, mutta sitten kun me mennään sinne meuhkaamaan, niin se kyllä sitten niinku todennäköisesti paljastuu. Ja sen jälkeen epiksellä pyritään niinku maalitetaan ja epiksellä pyritään sitten tuhoamaan vastustaja. Ihan siitä syystä, että siinä kohtaa kun alkaa kuulla hiihtää, niin se on sitten jo niin kuin meillekin aika vaarallista, että melkein aina hyökätään alivoimalla, niin se ei ole niin kuin ideaali tilanne lähteä sitten niin kuin nokkapokkaan. Sitten me ollaan tehty niin kuin iskuja, eli on ennalta määritetty hyvin tarkkaan joku paikka, jossa tiedetään, että siellä on vihollisen asema, ja me ollaan sitten niin kuin ihan kaikilla mahdollisilla apuvälineillä, mitä on käytössä, dronet, epäsuora ja niin kuin pienryhmätaktiikat, niin ollaan niin kuin tällainen pistemäisesti tuhottu se hiljaa ja nopeasti sisään ja pyritty aina siihen, että saadaan niin kuin yllätyselementti siihen niin, että niin kuin aikaisemmin vähän sanoinkin, että kaikki sellaiset iskut, mitä ollaan tehty silleen, että ei ole tullut omia tappioita ollenkaan, niin ne on saatu tehtyä sillä tavalla, että me ollaan ammuttu kaikki jo ennen kuin ne on saanut edes aseita käteen. Se on se. Oletko kun lähestynyt silleen, että ne ei ole huomannut? Ne ei edes tiedä, että sinne on tulossa joku ennen kuin vasta siinä vaiheessa, kun he lentää ensimmäinen fragi ovesta sisään. Se on niin kuin se, mihin täytyy aina pyrkiä. Ja ne on mennyt kaikki tosi hyvin. Mutta sitten on niinku näitä esimerkkejä, että ne on saanut jonkun indikaation meistä ja ne on kerinyt valmiiksi esimerkiksi kellarista ulos, jo taloon niinku ryhmitty tuliasemia ja näin, niin siinä on sitten kyllä yleensä tuhkapölyssä meidänkin päässä. Et se on vitu hankala tilanne. Et meillä on vaihtelevasti vastustajalla, niin siellä on sekä mobilisoitua että myös ammattisotilasporukkaa. Ja kun me ei voida niin kuin etukäteen sitä mistään tietää, että ketä siellä on vastassa. Joo. Miten suuria joukkoja teillä on yleensä vastassa ja miten monta vihollista te olette niin parhaimmillaan saanut tuhottua yhdellä tehtävällä? Suurin yksittäinen joukko, mitä on löytynyt yhdestä yksittäisestä asemasta, meidän on tehty isku on 6. Ja meillä on niin kuin, minun näkemykseni siitä asiasta on se, että siellä oli 2 eri aseman väki, jotka vaan sattuu olemaan samaan aikaan siellä paikassa. Et, ne ryssät, jotka sinne tulee, niin ne on hyvin tyypillisesti, ne tulee sinne 3 hengen partioissa, joskus saattaa olla jopa 2. Ja se, mitä me on niitä niin kuin tietoa saatu ulos, niin heille annetaan tietty piste, mihin niiden pitää mennä, millä sitten ikinä kulkevatkaan, oli se moottoripyörä tai mönkiä. Niin, joo, eli tulevat hyvin tyypillisesti 2 tai 3 taistelijan partioissa, joko mönkijöillä tai moottoripyörillä. Nopeus on se, millä ne sinne yrittää. Siinä niin kuin joku suurin piirtein 30% onnistumisen mahdollisuus, kun ne lähtee sieltä tulemaan. Et meidän FPV hoitaa niistä suurimman osan jo matkalle, vaikka olisi huonokin keli. Osa niistä pääsee läpi. Niille on annettu joku merkitty, esimäärätty piste, mihin ne menee. Ja hyvin harvoin ne edes tietää, missä niin kuin muut niiden omat joukot on.
Ja ne hylkää ne moottoripyörät johonkin piiloon, menee kellariin ja se mitä tapahtuu ensimmäisenä on se, että ne alkaa kaivaa sinne kellarin lattiaan reikää, tekee niin bunkkeria sinne kellarin sisään. Se, että ne osaa tehdä semmoisen tavallisen perunakellarin semmoiseksi, että se ihan oikeasti sinne on ihan vitun hankala päästä sisään. Sä et voi esimerkiksi fräkätä sitä sieltä niin kuin rappusten yläpäästä, koska ne kasaa hiekkasäkkää siihen kellarin oven eteen. Silleen, että jos sä nakkelet... Se kranu jää siihen. Niin, se kranu jää siihen, ei tapahdu kellarin sisäpuolella mitään. Eli se on vaan ihan kylmäviileesti, kun sinne mennään, niin sun on mentävä oikeasti sinne alas ja nakattava se siitä oven välistä sinne ihan niin kuin kellariin sisään. Ja sehän on ihan saatanan vaarallista. Niin, näin ampuu varmaan. Ja no sieltä ammutaan joka kerta ja sieltä saattaa tulla vastapalloon granaattia ja kaikkea mahdollista. Että siinä ei auta mikään muu kuin nopeus ja päättäväisyys. Ja sitten niitä granaatteja meillä on niin kuin isot RDX, niin kuin yhdistelmäpaine ja sirpale käsikranaatit käytössä. Niin se on niin kuin hämmästyttävää, että miten ne ei niin kuin, niitä saa oikeasti nakella sinne niin kuin ihan tosissaan ennen kuin ne höytyy. Paljon niitä saattaa mennä, että jos on yksi tämmöinen kellari, missä on jemmas, niin paljon pitäisi olla tämmöisellä tiedusteluporukalla granaatteja. No meillä on joka jätkällä 8 granaattia kannossa ja hyvin usein käy niin, että ne on loppu sitten kun tullaan takaisin. Mutta me aika usein myllytetään useampi kellari sillä keikalla. Joo. Ennätys, mitä on mennyt yhteen kellariin, on 13 käsikranaattia. Ja lopputulema? Lopputulema oli se, että ne ei edes kuollut kaikki, vaan ne kuoli sitten vasta siihen, kun siinä ajettiin termopäärinen FPV sisään. Just joo. Että se on äärimmäisen hankalaa toi kellarien vyöryttäminen. Mutta kyllä sitä vaan sitten kun sen tietää, että miten se tehdään, niin kyllä sitä vaan pystyy sitten tekemään. Sitten se mikä on vittumaista on se, että jos se kellarin yläpuolella oleva rakennus on niin kuin täysin raunioina, että se kulkuaukko sinne kellariin on semmoinen, että siihen joutuu vääntäytyä jostain ihan ihmeellisessä asennossa. Mäkin kerran joudun tekemään silleen, että se on niin kuin tämän kokoinen suunnilleen se aukko. Niin jalat edellä siitä vaan helvetin nopeasti sinne sisälle. Sitten aseen ylös katoan, että no siellä on jonkun jalat, mutta mies ei liiku. Piikkasin oikealle tällaisin, että täällä ei ole ketään. Ja sitten se äijä, joka oli siellä nurkassa, niin mä luulin, että se oli kuollut. Niin se sitten yhtäkkiä nousikin siitä pystyyn, niin kerkesin just ampuun sen kaverin siihen paikkaan. Mutta jos hän olisi esimerkiksi herännyt siihen, kun mä tulin sinne sisään, niin mä olisin kuollut. Ihan varmasti, koska mä menin niinku kintut edellä sinne. Sinne sisään, kun ei ollut mitään muuta vaihtoehtoa. Et ne ei ole niinku semmosia, ne olosuhteet, missä pelataan, ne ei ole semmosia hienoja vanerirakennelmia, mitä on kartissa esimerkiksi nämä TRA-radat, vaan se on oikeasti semmoista vitun paskan seassa kahlaamista, että siinä saa olla aikamoinen akrobaatti välillä, kun siellä mennään. Joo, jos sulla on varusteet päälle, semmoista pienestä rööristä ahtautuu. Joutuu tosi usein ottaa varusteita pois päältä, että pääsee sisään. Se on aika kylmää hommaa. Mä en vie itse, että mä en tykkää ahtaista paikoista ollenkaan, mutta se on vaan jonkun sinne on pakko mennä ja se on sitten valitettavasti se oma vuorokin tulee aina joka 3. kerta. Kerääkö sitten niinku porukkaa niihin monttuihin ja sitten kun on tarpeeksi paljon, ne lähtee jonnekin etenee vai? Mä en oikeastaan edes tiedä, mitä ne siellä tekee. Siis joskus se vaikuttaa siltä, että se sama porukka saattaa asua niin kuin ihan helvetin kauan siellä samassa paikassa silleen, että ne ei edes poistu sieltä kellarista ollenkaan. Ja sitten jossain tilanteessa on ollut silleen, että on niin kuin selkeä indikaatio siitä, että se sama porukka kulkee jossain korttelissa silleen, että ne niin kuin vaihtaa sitä päivittäin sitä paikkaa, missä ne on, tai parin päivän välein. Että me niin kuin
mennään johonkin kellariin sisään, selkeä indikaatio siitä, että täällä on just asunut joku, mutta ei ole mitään kamoja missään. Ja sitten mennään seuraavaan, niin sama indikaatio, ja sitten kun mennään kolmanteen, niin sitten ne onkin siellä. Että en mä tiedä, siis ehkä ne keksii itse näitä juttuja, mulla on niinku vähän vaikea arvioida, että onko se niinku järjestelmällistä vai keksii. Semmoista hallittua niin sanotusti kaaosta. Niin. Mä oon niinku itse yrittänyt sitä miettiä, että mitä mä tekisin, jos mä olisin tollaisessa tilanteessa. Niin kyllä mä varmaan tekisin just kanssa silleen, että mä vaihtaisin sitä paikkaa, koska se, kun niille tuodaan niitä täydennyksiä, niin sehän on se, minkä ne paljastaa. Niin mä itse jos mä olisin, niin mä tekisin sillain, että kun se tulee se täydennys, niin sen jälkeen siirrytään sitten seuraavaan paikkaan. Joo. Mutta tiedän noista sitten. Joskus on ollut silleen, että on niinku selkeästi sama paikka ja siihen on tuotu 2 päivän välein täydennyksiä ja ne on ollut 2 viikkoa tyyliin siinä observoituna ennen kuin me ollaan sitten menty päästämään. Miten tämä sodankäynti on sitten muuttunut? Eli silloin kun sä tulit ensimmäisen kerran ja sitten niin kuin aikojen saatossa, niin onko ollut huomattavissa sitä, että venäläisten taktiikka on muuttunut? Kyllä se on ihan selkeästi muuttunut, joo. Että nämä tällaiset niin sanotut lihahyökkäykset, mitä oli silloin, se oli se 2024 muotisana, se meat wave assault, niin yhä vähemmän niitä näkee. Et se on niinku että sieltä yritetään niinku pienellä porukolta niinku syvyyteen, mutta sitten taas kun mä en niinku ymmärrä, että mitä ne niinku tekee siellä. Se on niinku täysin, että ne menee, ne tulee tosiaan niinku sinne Kiltsonelle ihan saatana syvälle. Mutta sitten ne niinku vaikuttaa siltä, että ne ei niinku tee siellä, että ne pystyttää johonkin yhteen yksittäiseen rakennukseen niinku systeemit ja puolustukset niinku 360 ja sitten vaan nököttää siellä niinku niin kauan, kun joku tulee tappaa. Mutta tällaista se on nyt sitten. Katsotaan mitä ensi vuonna. No, mitä neuvoja sä voisit antaa suomalaisille, sanotaan, ne asiat, kun sä oot kuitenkin reserviläisenä ollut, niin kun osallistut MPK-koulutuksiin ja kävit armeijan ja näin, niin ne opit, mitä me saadaan Suomessa ja mitä Suomen armeija opettaa, pitäisikö niitä muuttaa ja millä tavalla, minkä tyyppisiä taktiikoita teidän tiedusteluporukka käyttää ja miksi tavallaan näihin on niin kuin menty, että se ei ole varmaan sama, mitä sulla on armeijassa opetettu. No ei ole kyllä niin kuin edes pieniltäkään osin sama. Mä oon käynyt viimeisen kerran kertausharjoituksessa 2 viikkoa ennen kuin mä lähdin ekan kerran Ukrainaan silloin 24. En tiedä mikä kaikki on sen jälkeen muuttunut. Toivottavasti aika moni asia, mutta ainakin siihen aikaan niin se oli kyllä niin kuin hyvin todellisuudesta irrallista toimintaa niin kuin kaikilta osin. On siinä PV:n koulutuksessa hyviä puolia. Se näkyy erityisesti siis niin kuin, minkä takia suomalaiset, ja tätä ei nyt saa ymmärtää väärin, pelkästään se, että joku ihminen on suomalainen, ei tarkoita sitä, että se on hyvä sotilas. Mutta jos on suomalainen hyvä sotilas, niin se on minun nähdäkseni se on hyvin usein se on parempi kuin tosi moni muun maalainen, vaikka olisi jopa ollut ammattisotilas. Että niin kuin suomalainen reserviläinen, mutta se ei ole se, että mitä Intissä opetetaan, vaan se on ehkä enemmänkin se, että minkälaisen sellaisen niin kuin suhtautumisen koko tähän niin kuin armeija- ja sotilashommaan siellä saa. Se on sellainen mentaalipuolen juttu. Että silloin kun ollaan armeijassa, niin tehdään asioita tietyllä tavalla. Aika usein niissä asioissa, mitä tehdään, ei ole mitään järkeä, mutta sun on silti pakko tehdä se. Koska joku muu tietää siitä asiasta enemmän kuin sinä. Niin se, että jollekin
muun maalaiselle tämän asian ymmärtäminen on huomattavasti paljon hankalampaa, kun suomalaisella on vähän semmoinen asenne, että vittu, nyt, no ihan sama, että nyt sitten tehdään näin. Tai sitten joku muu on silleen, että pitää niinku vittu, se on niinku jossain pakistanilaisessa mattokaupassa, että on saatana 2 tuntia saa tinkiä, että minkä takia sä nyt menet sinne ja teet sitä ja tota, kun ei mun mielestä niinku yksittäiselle taistelijalle tarvitse perustella yhtään mitään. Sä annat sille käsky ja se tekee sen asian. Ei sitä tarvitse kiinnostaa, että minkä takia se asia tehdään. Enkä mä jaksa sitä kenellekään selittää. Joo. Et se on suomalaisessa niinku hyvä. Se peruskoulutus on varmaan hyvä ja mitä mäkin olen huomannut sitten, että monet reserviläiset sitten niin kuin erikoistuu johonkin tiettyihin juttuihin ja ne treenaa tietyssä porukassa, se on niin kuin hyvinkin pieni, mutta ne osaa sitten oikeasti tehdä asioita, ne tekee vähän eri tavalla kuin mitä armeijassa opetetaan, mutta aivan helvetin pätevät, mitä tuossa on niin kuin käynyt erilaisissa tilaisuuksissa ja ammunnoissa, niin kyllä täytyy hattua nostaa, mutta ne on semmoisia hyvin motivoituneita ihmisiä, vimpan päälle kaikki pelit ja pessaarit ja aseet ja näin ja tietää mitä tekee. Joo, no siitä itse asiassa sen verran siitä, että kun nyt Suomessa on hirveä tämä varustebuumi, itsekin olen siihen aikanaan kovasti sortunut ja tykkään siitä kyllä harrastuksena edelleen, mutta se olisi niin kuin kaikkien hyvä muistaa ja ymmärtää, että vaikka sulla olisi kuinka saatanan hienot vehkeet, niin jos et sä tiedä mitä siellä taistelukentällä tapahtuu ja miten siellä pitää toimia, niin sä oot vaan oikeasti niin kuin kävelevä täydennyspakkaus. Ei se niin kuin mun mielestä kannata niin vitusti panostaa niihin varusteisiin, jos se niin kuin ainoa treeni mitä sulla on se, että sä käyt ampumaradalla ja sitten jossain MPK-viikkoharjoituksessa, millä ei ole niin kuin mitään tekemistä niin kuin sen kanssa, mitä tuolla oikeasti tapahtuu, niin kannattaa, no Suomessa on monia hyviä tällaisia yksityisiä firmoja, jossa ainakin mun näkemyksen mukaan osataan nämä jutut aika hyvin. Ja siellä saa kouluttaa esimerkiksi semmoisia asioita, mitkä ei kuulu PV-doktriiniin. Niin se on nyt mun mielestä semmoinen niin kuin tosi hyvä asia, mihin kannattaisi ehkä jopa satsata vähän enemmän. Joo, yksityistä semmoista, mihin niin kuin yksityistä koulutusta yksityisissä koulutuskeskuksissa, mitä ei sido mitkään tällaiset niin kuin 2 vuotta kestävän tutkimus- ja kehitystyön ja byrokratian haasteet, vaan se, että hei, me saatiin viikko sitten tietoa, että tämä juttu kannattaa tehdä tällä, niin me ruvetaan niin kuin tänään tekemään sitä näin. Joo. Niin sillain se kannattaa tehdä. Droonitoiminnan osalta Suomessa on vitu hankala tilanne, koska lain puitteissa ei edes saa tehdä semmoisia asioita, mitä niillä oikeasti tehdään, niin millä saa ei ole niinku ei ole niinku mahdollisuuksiakaan harjoitella niinku oikeasti niitä asioita, mutta toivottavasti se saadaan korjattua tässä nyt. Joo, no tuossa oli just hyvä esimerkki, että korealaiset halusi esitellä muun muassa PV:lle ja Suomen viranomaisille omia kamikaze-droneja, joilla oli tarkoitus niinku lennokki törmätä ja sitä varten oli vuokrattu Pyhtäällä koko lentokenttä. Ja arva saiko ne törmät? Sieltä tuli kylmään suora ei, että vaikka oli viranomaisia ja se tilanne olisi ollut täysin vaaraton, koska se niin lennokki lensi tosi kaukana ja siellä oli tarkoitus sitten törmätä, että se korealainen yhtiö niin ne käyttää tekoälyä, se ohjataan se niitä kamikaze-droneja noin 150 metrin päähän kohteesta ja sitten se kaappaa sen ja ei mikään häirintä enää sitten häiritse, se lentää tuhoon sen törmäämällä. Toki siellä saa myös räjähdettä jopa niin kuin 2 kiloa siinä isommassa mallissa. Niin ei saanut.
se oli mun mielestä niin vitun typerä, että sieltä kerääntyi viranomaisia ja sitten piti johonkin niin kuin pilveen sitten lennettiin, että se ammutti joku ihme pilvi tai se on oikeasti sairasta. Ja sitten pitää niin kuin tyyliin puoli vuotta etukäteen tilata ne paikat ja että semmoinen byrokratia oikeasti häiritsee. Ja tässä tilanteessa niin näihin asioihin on pakko saada muutos. Koska se, mitä me nähtiin silloin, kun Ust-Lugan Ukraina iski ja 3 dronea tuli Suomeen, niin yhtä Suomen rajavartio se ei niinku huomannut. Se sai ihan niinku niin, siis se on lentää ja... Mä oon sanonut sitä, että on kyllä niinku, asiat ei ole kauhean hienosti, jos Kouvolaan asti pääsee niinku ihan noin vaan, että niin, siinä niinku pitäisi... Kun ne kahta kuitenkin seurattiin, mutta se, että niitä ei ammuttu alas, niin siis sanotaan, Hannu Hanhel oli enemmän tekemistä sillä, ettei mitään ei sattunut kuin Suomen näillä miljardeja maksavilla asejärjestelmillä, koska se oli vaan niin oli helvetimoinen pulla matkassa ja ne lausunnot, mitä me ollaan niin kuultu, että joo, että ei haluttu niin aiheuttaa vaaraa ja näin päin pois, niin kyllä se vähän niin selitykseltä kuulostaa. Koska... No se on joo, mutta se on sitä ihan samaa, ei kielletä, ei myönnetä sössötystä, mitä sieltä on tullut. Kyllä niin ymmärtää jokainen, että kun tuommoinen uhka tulee, niin se pitää niin huomata ja rajan ulkopuolelta, kun nehän tuli rajan ulkopuolelta. Ja jos pitää nyt tuhota heti siinä tilanteessa, kun lähestyy Suomen rajaa, niin ampuu alas. Siihen varmaan mahdollisuus oli, mutta mieti, kun nyt tulee 600. Sitten on ihan kusisukas. Joo, niin on. Se, mutta... Millä tavalla sä mietit, että täällä on paljon sellaisia asioita, mistä kannattaa ottaa oppia ja myös paljon semmoista paskaa, mikä oikeasti myös häiritsee, niin mitkä on semmoiset asiat, mistä suomalaiset ja Suomen armeija ja puolustusvoimat voisivat ottaa opiksi ja millaisiin ongelmiin sitten taas puolustus olet niin törmännyt, että mikä ei täällä Ukrainassa toimi? No, mistä kannattaisi ottaa oppia, niin oikeasti taktisella tasolla melkein kaikki. Niin kun ei ole yhtään sellaista asiaa tuu mieleen, jos aloitetaan niin ihan ruohonjuuritasolta niin perusjalkaväen toimintaan liittyen esimerkiksi, niin siitä ylöspäin. Niin sen verran, mitä mä oon niin PV:n Instagramia seurannut, niin ei niillä ole niin pienintäkään käsitystä siitä, että miten sitä hommaa pyöritetään. Negatiivisia asioita. Mun tekisi mieli sanoa, että kyllä se korruptio täällä rehottaa, mutta sitten taas se on aika paljon suitseentunut tässä nyt viimeisen 2 vuoden aikana. Ja sitten toisaalta mä myös näen sen niin kuin itse henkilökohtaisesti semmoisena asiana, millä voi niin kuin myös sujuvoittaa asioita tarvittaessa niin kuin aika kätevästi. Että Suomessahan se asioiden hitaus, niin sehän pitkälti perustuu juuri siihen, että kaikki on tehty niin kuin mahdottoman hankala. Justiin kaikkiin, niin kuin, että pystytään valvomaan, ettei tule mitään väärinkäytöksiä ja näin poispäin. Niin jos sitä niin kuin vähän karsisi sitä järjestelmää ja funtsisi uudelleen sitä, että mikä on se niin kuin menetys siinä, jos joku nyt pikkusen siellä sitä väärinkäyttää versus se, että esimerkiksi tämmöisten asioiden hoitaminen nopeutuisi niin kuin aivan saatanasti. Niin siinä ehkä semmoinen pähkinä. Joo. Ja on, siis sanotaan näin, että aika jonkun verran ollut julkisuudessa, että kyllä se niin puolustusvoimien sisälläkin on ollut korruptiota sitten niin liittynyt kaiken näköiseen niin rakennusurakkoihin ja tämmöisiin, että ei se niin meilläkään asiat ihan niin pitäisi. No ei se täydellistä ole sielläkään tietysti, mutta se nyt ei, on... Se skaala on tietysti ihan eri. Skaala on aivan eri, mutta siis se on sanottava, että täällä on tultu siinä asiassa kyllä ihan niin kuin vitusti eteenpäin viimeisen 2 vuoden aikana, että
nyt rupeaa olla jo täälläkin niin kuin digitaalijärjestelmät melkein joka asiaan. Että se on niin kuin se, miten mä näkisin, että se korruptio oli 2 vuotta sitten, niin silloin se oli semmoista niin kuin oikeata korruptioa niin kuin ihan sanan varsinaisessa merkityksessä. Nykyään se on enemmän ehkä semmoista, käytän tässä nyt sellaista vertauskuvaa hyvästä komediasarjasta, että jos nyt Lumiaurakuskille annan tästä yhden jallupullon, että vedät toi mun pihatosta samalla, niin se on nyt ehkä niinku täällä lähempänä niinku sitä tasoa, kuin mitä se oli silloin 2 vuotta sitten, että se oli niinku oikeasti sellaista aikaa. 2 vuotta sitten se oli systemaattista, nyt se on enemmän semmoista... No se on vähän niinku sellaista, se on semmoista niinku maanläheisempää, joo. Kerrotko vähän tarkemmin sun viimeisestä tehtävästä, missä sä sitten haavoituit? Joo, eli saatiin huhtikuun alussa käsky mennä soluttautua erääseen kaupunkiin, joka on niin sanotusti kiisteltyä aluetta. Ja meille annettiin sieltä sitten kaista. Mulle annettiin siihen 2 taistelijaa mukaan, eli 3 jätkän tiimillä. Ja tarkoitus oli tyhjentää se koko kaista vastustajan taistelijoista systemaattisesti ihan parhaaksi katsomallani tavalla. Kaista oli noin 3,5-4 kilometriä. Siinä oli, jos nyt väärin muista, niin 197 rakennusta. No minkä suuret teitä oli se pieni porukka? Millä menitte sinne? Niin mitä? Niin, se porukka, millä te menitte sinne, niin se oli aika pieni kuin... No meitä oli 3. Joo, okei. Se oli aikamoinen savotta. No se oli aikamoinen savotta, mutta se tiedettiin kyllä lähtiessäkin jo, että tässä menee nyt sitten aika kauan aikaa. Ja mä tiesin kyllä siis lähtiessäni jo, että kattelin niitä täppiä siellä Krapivassa, missä on niinku vihollisavaintoja tehty, että me ei niinku tältä tehtävällä ei tulla kyllä niinku takaisin muuta kuin jalat edellä tai vammaisena, että tää ei tule menee, mutta joka tapauksessa mentiin ja ajattelin, että koitetaan nyt tehdä parhaamme ja siinähän kävi sitten silleen, että meillä meni pelkästään sinne meidän tehtäväalueelle soluttautumiseen, niin siinä kesti viikko, koska se oli aika pitkä matka, mitä jouduttiin kävelemään sieltä jalkautumisalueelta ja se eteneminen oli aivan vitun perseistä. Drooniuhka ja hankala maasto, erittäin painavat rinkat. Itellä taisi olla vähän vajaa 40 kiloa lähtiessä rinkkaan. Aseet vielä siihen päälle ja ryhmäaseet ja kaikki, niin kyllä siinä niinku, se oli semmoista vitun töpötystä se meneminen ja sitten vielä semmosessa vitukossa, missä menee se polku siellä sisällä tällä ja näin, niin siinähän kesti ihan helvetin kauan. Ja, no päästiin sinne alueelle ja otettiin siitä sitten yksi rakennus haltuun ja asema kellariin siitä ihan meidän sen kaistan nurkalta ja otettiin yksi lepipäivä siihen, syötiin hyvin ja katsottiin varusteet kuntoon ja seuraavana päivänä ruvettiin suorittaa ja se meni ihan ok ensimmäinen päivä ja saatiin ihan hyvin tehtyä ja sitten seuraavana päivänä kun ruvettiin jatkaa niin jouduttiin sitten siinä meni vähän, me saatiin vihollisavainto, niin siinä meni semmoiseen ylimääräiseen mähmimiseen vähän liian kauan aikaa, kun meillä ei oikein drone-tiimi hahmottanut, että missä me ollaan. Joo. Niin vastustaja oli sitten ehtinyt ottaa tuliasemat sitten
sitten siitä kohderakennuksesta ja siinähän kävi sitten silleen, että meillä mulla kuoli yksi taistelija, että häntä ammuttiin päähän siinä tulitaistelussa ja hän kuoli siihen paikkaan. Ammuttiinko hän läheltä? Ei, me oltiin noin 50 metrin päässä siitä kohderakennuksesta ja siis se oli aktiivinen tulitaistelu ja koetettiin vaan niin kuin tuli ylivoimalla päästä eteenpäin, siinä ei ollut oikein minkäänlaista suojaa ja sitten kun tultiin siihen tulokseen, että ei päästä tuosta aukosta yli, niin lähdettiin boundailemaan taaksepäin ja tämä keskimmäinen jätkä, joka boundasi sit siinä niinku tokana, niin välittömästi kun hän nousi pystyyn, niin hän tipahti selälleen niinku ihan niille sijoille ja se oli niinku, se veti yhden henkäyksen ja se oli sen jälkeen kylmä. Et se oli sit siinä ja no sitten tämä toinen kaveri, joka jäi henkiin, niin mä sanoin silleen, että ota puhelin ja radio pois siltä ja sitten lähdettiin otettiin irti ja meidän pisti tulitukiporukka, pisti sen heittimillä sitten ja raskailla pommittajilla ihan niin kuin täysin sileeksi sen koko korttelin. Ja sillä aikaa kun ne sitä hääräsi siinä, niin me saatiin raahattua se kaatuneen kaverin ruumis siitä sitten taaksepäin sen verran paljon, että sen saa sitten tulevaisuudessa esimerkiksi maarobotilla haettua siitä. Merkkasitte sen paikan? Me merkattiin se paikka ja siitä on koordinaatit lähetetty sitten semmoiselle porukalle, joka sen saa sieltä hakea joskus, kun sen aika on. Ja sitten oltiin kahdestaan siinä semmoinen 3-4 päivää. Pidettiin kellaria lämpimänä ja odotettiin täydennysmiehiä ja täydennysmiehet tuli, niin jatkettiin hommaa ja sehän sujui sitten, kun vitunpesun taloussaippualla, että päästiin ihan muutamassa päivässä varmaan joku, jos mä sanon, että 40-50 rakennusta tarkastettiin ja yksi vastustajan asema löytyi ja siellä oli yksi kaveri tosiaan sitten hengissä vielä ja mä sen sain siinä sitten niitattua ihan kätevästi. Sen jälkeen rupesi tulemaan iskutehtäviä, eli oli niinku selkeä havainto ja tarkka sijainti, me tehtiin niitä useampi. Ja me tehtiin aika hyvin organisoidusti drone-tiimin kanssa, että siinä nyt ei oikeastaan mitään kauhean niinku dramaattista tapahtunut, että saatiin niinku niitattua kaverit sinne kyllä aika kätevästi. Sitten oli viimeinen isku, mihin itse osallistuin, niin se meni siinä sitten aika intensiiviseksi, eli mentiin ensin väärään kellariin, meillä oli 2 kellaria, vaihtoehdot, missä vastustajat on, ja me mentiin sitten ensimmäisenä siihen kellariin, missä ne ei ollut, ja fragilla sisään, ne varmaan kuuli sen. Äkkiä katsottiin, että ei ole täällä, no sit sinne seuraavaan nopeasti, ja ne oli lukinut oven. Mä saan revittyä sen oven auki. Kaveri meni kärkärinä siitä rappuset alas ja piikkasi sinne kellariin, niin sitä ammuttiin välittömästi sitä heti ovelta. Mä näin niinku kipinä suihkun siitä lensi kaverin yli ja se tippui siihen lattialle selälleen. Mä ajattelin, että no se meni siihen sitten ja rupesin tulittaa sinne oviaukkoon ja sieltähän sitten mä taisin aseeseen osua sitä jätkää, sillä tippui ase kädestä ja se horjahti siihen rappukäytävään, niin mä sitten sain siihen niitattua sen ja siinä samassa huomasin, että mun kaverin pää liikkuu vielä, niin mä rupesin karjuun sille, että nyt ylös sieltä ja se käveli sitten, tai tuli niinku kyynärpäillä tällainen selällään rappusia ylös samalla kun mä ammuin sitä luukkua, siellä oli sitten vielä toinen kaveri blind fire ja tulitti siitä semmoisen oviverhon läpi ja
kaveri pääsi rappuset ylös, niin mä rupesin nakkelemaan käsikranaatteja sinne kellariin. Ja tässä just tullaan siihen, että kun ne vittu kasaa niitä hiekkasäkkejä siihen oven eteen, niin eihän mä nyt sieltä ylhäältä saanut heitettyä niitä siitä aukosta sisään, että niistä meni niinku puolet jäi siihen rappukäytävän lattialle ja ehkä 2 meni oikeasti sinne kellariin sisään, niin 4. heitteellä vasta niin se rauhoittui se laukausten vaihto. Ja no sitten otettiin irti siitä siihen takana olevaan omakotitalon terassille, mistä näki sinne kellariin rappuun, mutta pystyttiin olemaan kuitenkin niin kuin hyvin suojassa. Ja mä olin siinä vaiheessa jo tilannut FPV. Ja FPV tuli sitten siihen ja sieltä tuli pilotilta viesti, että siinä on nyt joku vitun riakale siinä oven edessä, että se täytyy saada sitä pois. Niin mä menin sitten takaisin siihen alas ja rupesin repiin sitä peltiä siitä kellarin ovelta, niin ne rupesi saatana ampua sitä seinien läpi. Ja en tiedä miten muun ei osunut, siis täysin käsittämätön, siitä tuli nimittäin oikeasti aika paljon sitä kuulaa siitä läpi. Mä saan sen metalliriakaleen vittuun siitä ja koukkasin takaisin sinne terassille, niin siinä tunsin niinku kevyen napsahduksen selkään. Mä ajattelin, että mulla ehkä joku varuste huonosti tai jotain. Tuli sitten siihen kaverin viereen ja sanoi, että sulla kusee juomarakosta kaikki vedet pihalle, että sulla on ammuttu selkään. Mä ajattelin, no niin, se oli sitten se. Todennäköisesti tullut seinästä läpi, koska mä katsoin levyä, niin siinä on semmoinen pikkurillikynnen kokoinen semmoinen nirhaan vaan, että se ei ole kyllä tullut niinku täydellä voimalla. No anyway, FPV ajaa kellarin sisään, sit se ensimmäinen pääsi sinne ihan kunnolla koukkaan sinne kellariin sisään, se räjähti siellä ja heti tuli tietoa, että siellä on 2 hengissä vielä. Ja ukit sai kaapattua niiden radioliikenteen ja ne tiedotti meille, että joo, että teidät on havaittu, että nyt ottakaa suojaa, että sieltä tulee epistä ihan just. Ja mentiin sitten sisälle sinne kämppään. Mä rupesin sitten kaverin kanssa tarkastelemaan tätä meidän haavoittunutta sitä aseeseen ammuttua äijää. Se oli käsi oli niin kuin huomattava määrä reikiä kädessä ja me sillä ihan pikaisesti vaan pistettiin siihen jotain siteitä päälle ja mä sanoin silleen, että istu siellä nurkassa nyt, että katsotaan tää tilanne loppuun. Ja ase siltä oli paskana. No, sitten sieltä tuli seuraava FPV, piti olla termobaarinen niin, että saadaan rauhoittua se koko homma, mutta eihän se vittu räjähtänyt, se oli suutari. Ja sanovat, että odottakaa seuraavaa, niin sitten rupesi tulemaan sitä kauan odotettua epäsuoraa. Ne ampui 122 siihen viereiseen kämppään. Ne luuli, että me ollaan siellä. Ne pisti ihan sileeksi sen koko satanan talon. Väärään rakennukseen. Ja sen jälkeen rupesi tulemaan FPVtä. Ne FPVt kiersi sitä koko korttelia ympäri ja etsi, että missä me ollaan. Samaan aikaan meidän omat FPVt ajelee sinne kellariin sisään niin tiuhaan tahtiin, että ja se syttyi palaan se rakennus ja kaikki, ettei siellä nyt enää sitten ketään kotona ollut, ettei sitä niin tarvinnut vahtiakaan, mutta noin tunti oltiin jemmassa ja sen jälkeen ajoi ryssän FPV sitä meidän kämpän ikkunasta sisään ja suoraan tömähti siihen keskelle sitä huonetta, missä me oltiin, kukaan ei haavoittunut. Mä ilmoitin komentoon, että nyt ollaan paljastuttu ihan tasan varmaan, että meidän täytyy päästä vittuun täältä ennen kuin ne kohdistaa uudestaan. Komento sanoi, että odottakaa 2-3 minuuttia vielä. Eivät kertoneet, että miksi. No sitten sieltä tuli se termobaarinen. Ajoi sinne kellariin, räjähti. Se hyppäsi se koko saatanan autotalli, minkä alla se kellari oli, niin se hyppäsi 2 metriä ilmaa ja sen jälkeen sortui sinne kellariin sisään. Koko kortteli aivan täynnä semmoista tuhkapaska pölypilveä. Ja komento huusi vaan, että nyt juoksitte niin pitkälle, kun pääsette sen pölypilven sisällä juokseen. Ja juostiin sitten toisen talon kellariin sen vähän matkan päähän. Ja siinä sitten ruvettiin niin kuin enemmän tutkimaan sitä vahinkoa, mikä sille yhdelle kaverille oli käynyt. Ja
6-7 tuntia jouduttiin istumaan siellä kellarissa ennen kuin ryssät sitten rauhoittui niiden droneen kanssa ja päästiin palaamaan omaan tukiasemaan ja siitä sitten tietysti loogisena päätöksenä, kun vahvuudestaan nyt niin kuin kerran täydennetystä vahvuudestaan nyt jo niin kuin puolet pois, että nyt tehdään silleen, että mä olin siinä vaiheessa ollut 5 viikkoa siellä, että mä lähden evakuoimaan sitten sitä haavoittunutta ja niin heti aamulla lähdettiin. Matka meni tosi hyvin, ilman mitään ihmeellisiä juttuja, ihan jouhevasti meni matka. Sitten päästiin siihen kaupungin ulkolaidalle ja tultiin peltoaukeen reunaan, siitä noin kilometri aukon ylitystä ensimmäiseen treelineen, siinä pellon reunassa astuin jonkun näköiseen miinaan, ilmeisesti aika isoon sellaiseen. Muistan räjähdyksen. Oli aika vitun kova ääni. Iso valopallo. Heräsin viereisestä puskasta ihan ihmeellisestä asennosta ja kaveri siinä sitten tuli kysyä, että mikä on vointi. Mulla valui molempiin silmiin päästä verta. Kädestä tuli oikein reilusti verta. Ja sitten katoin oikeata jalkaa, niin siitä ei nyt sitten ihan hirveästi mitään jäänyt jäljelle. Et oli kuulemma... No kuitenkin polven alapuolella tähän saa hyvin proteesit. Että... Joo, se on onni onnettomuudessa, että mutta vitu hankala se oli kirrata, kun tuossa pohkeen alapuolelta oikein, niin siinä on, mulle selitti se lämäri sitä, että kun se menee se valtimo sinne luitten väliin, me ihmeteltiin sitä, kun mulla oli 3 kirraa siinä ja kaikki oli niin saatanan kireellä kun menee, niin silti tuli veri läpi. Mutta se nyt saatiin sitten sillain iipositeillä yhdistettynä niihin kirroihin, niin saatiin sillä että se ei nyt enää niinku ihan vitusti, se vuosi silti, mutta ei enää kumminkaan niinku ihan vitusti. Evakuointi kesti kaiken kaikkiaan 3 vuorokautta ennen kuin mä olin ensimmäisessä semmoisessa paikassa, mistä pääsin sitten mönkiäkyydillä helvettiin. Et se on noissa harmaan alueen hommissa on vähän niin kuin se miinuspuoli, että siellä jos käy jotain niin, että menee liikuntakyky, niin sit kestää ihan vitun kauan ennen kuin sieltä pääsee pois. Et kun sinne ei niin kuin millään ajoneuvolla sinne ei pääse. Mäkin jouduin sen viimeisen 8 kilometriä siitä, niin mä ajoin semmoisella vitun sähköskootterilla itteni sinne evakuointipaikalle, kun ei millään muulla sinne pääse. Se oli aika perseestä kyllä. Mä olin sen viimeisen 12 tuntia. Se oli niinku tajuissasi kuitenkin. Mä olin tajuissani vielä siinä vaiheessa, kun mä pääsin sinne evakuointipaikalle, mutta sitten se viimeinen yö siinä evakuointipaikalla, kun mä odotin sitä kyytiä, niin mä olin aivan varma, että mä kuolen. Et siinä oli jo niinku verenmyrkytyksen oireet, verenhukan oireet. Ja sitten seuraavana päivänä, kun sitä evakia odotettiin, niin mä olin aivan vitun sekaisin. Ja koko kyyti sinne evakuointipaikalle mönkiäkyyti, niin mä en muista sitä yhtään mitään. Et se oli Mutta pääsin pois. Ei siinä nyt sit sen huonommin käy. Joo. On se aikamoinen tarina. Paljon niin kuin tuolla tehtävällä niin tuhositte vihollissotilaita. Mulla on tullut meidän tehtäväjohdosta semmoinen tieto, että yhteensä sillä meidän operaatiolla niin tuhottiin 7 vastustajan asemaa. Joo. Kaiken kaikkiaan 23 vastustajan taistelijaa. Ja niistä nyt meidän mission controlin mukaan meikäläinen otti 12 tällä kertaa. Se meni nyt niinku kumminkin plussan puolelle sitten tää reissu. Ei tuo jalka nyt niin hirveästi haittaa siinä. Siihen tulokseen nähden, joo. Niin. Joo. No,
Voisitko kertoa pikkasen siitä paskaämpärin jutusta? Joo, Se on mun mielestä niin hauskaa. se on ottanut vissiin vähän tuulta alle tuolla. Joo, se on ton kuvaama itse asiassa, se ei ole mun video. Tässä ja nyt on tää ryssien asema löytynyt täältä, mutta pojat on lähtenyt valitettavasti karkuun. Niin saatiin komennolta käsky, että tehdään mahdollisimman epämukavat oltavat heille sitten, jos eksyvät takaisin. Asemasta löytyy paskasaavi. Laitamme käsikranaatin siihen paskasaaviin niin, että se leviää tuonne pitkin seiniä. Jos ei nyt muuta, niin ainakin moraalinen vaikutus saadaan. A few moments later. Nyt on meillä paskasaavi asennettu sillä lailla, että minä osun siihen ehkä toivottavasti tällä heitteellä. Ja katsotaan, miten tässä käy. Hop, hop. Se pelähti hyvin. No. Saattaa olla hyvin vittu. Miten kuuluu? Hyvin kuuluu. No niin, nyt on kellarin seinät ja katto aivan paskassa ja kaikki suojaliivit on tuhottu. Erittäin hyvää duunia. Kyllä välillä ne tietää ja sitten saatte liikkua todennäköisesti tietää pienen hetki. Nyt mennään ottaa suojaa ja Se on hänen maa siinä kyllä pääosassa, mutta joo, siinä kävi silleen, että meillä oli selkeä indikaatio siitäkin. Se oli siinä puolivälissä tehtävää vielä, kun oli kaikilla hauskaa. Me löydettiin se asema, mutta ne oli lähtenyt karkuun siitä siis just ennen kuin me päästiin, että se oli safkat lämpimänä vielä, kun me tultiin sinne sisään. No ei Mitä ne oli laittanut? No se oli jotain vitun keltaista mömmöä, en ruvennut maistelemaan sen tarkemmin, että mitä siinä oli, mutta jotakin keltaista mömmöä siinä oli. Se vähän niin kuin perunamuusin näköistä, en tiedä mitä oli. Siinä oli sitten siinä tosiaan, niin me pistin siis 360 puolustus tietysti heti ensimmäisenä, kun ruvettiin säätää ja komento antoi ohjeet, että jos siellä ei kerran ketään ole, niin tuhotkaa kaikki semmoinen materiaali, mikä siellä on niin kuin käyttökelpoista. Radiot ne oli ottanut kaikki aseet sieltä, ettei siellä niin kuin mitään arvokasta niin kuin meidän kannalta ollut, että jotain vitun paskasia uniformuja ja sen sellaista. Luotiliivit, niin kasasin siihen paskasaavin ympärille semmoiseen kekoon. Siirsin sen paskasaavin siihen niin kuin siihen sellainen keskeiselle paikalle, kumminkin sen verran lähelle sitä oviaukoa, että jopa meikäläinen osuu siihen vielä en ole pesistä paljon pelannut, mutta osuin siihen, sitten kumminkin se meni uppos sinne saaviin se RDX-paukku ja sehän levisi sitten sinne niin kuin Hannun paska. Paskalisku varpusta. Joo, et sanotaan, että ei siellä kyllä ainakaan minä ruokaa laittaisi enää siinä asemassa. Onko paska ollut? Mitä? Onko paska ollut? On. Tai siis ei se ole niinku paska, mikä se on pieni keino. Sanotaanko, että on piereskelty. Tuossa siellä joku näppärä kommentoi, että miksi ette te tuhonnut sitä koko asemaa, että sinne pääsee, niin voi nyt tässä vastata ihan niin, että ei meillä ole mahdollisuuksia kantaa mukana niin kuin semmoista määrää räjähteitä tuollaiselle tehtävälle, että me pystyttäisiin niitä niin kuin räjäyttämään niitä asemia. Että meillä on tietyin rajoituksin pystytään ottamaan esimerkiksi tällaisia niin sanottuja non-stop-panoksia, mitä aika usein käytetään. Eli se on semmoinen energiajuomatölkin kokoinen 3D-printattu niin keissi, minkä sä tuuppaat täyteen muoviräjähdettä ja sitten siihen pyöritellään F1 sytytin siihen päähän, niin sillä saa romautettua kellari. Mutta ihminen pystyy kantamaan rajallisen määrän tommosia asioita. Ja sitten se, että kun siis tämäkin asema, niin
kun siellä ei ollut mitään arvokasta, se oli ihan samanlainen tyhjä vitun kellari kuin kaikissa muissakin taloissa siellä, niin se... No niin, toi joka talossa on Ne. kellari täällä. Niin että siihen nyt ei ihan vitusti kannata resursseja käyttää. Tuo nyt oli enemmänkin tommonen niinku hauska niinku. kyllä mä repeilin, kun sitä kahtaa. No se on kyllä, että mäkin vähän repeilin sille jutulle, että se oli kyllä ihan hauska idea. Että se ei ollut oma idea. Joo. Mulla oli sellainen vastaava kokemus silloin, kun venäläiset ajettiin vittuisia Harkovan ympäristöstä. Oli tämä helvetti kova se niiden operaatio. Ja meni sinne Ruskalosovaan ja niin kattelee sitten näin Krakenin jätkien kanssa. Ja löysi itse asiassa niille helvetin hyvän patruunalaatikon, ihan niin kuin avaamattoman. Ja sitten yksi pioneeri räjäytti siellä semmoisen hyppymiina ja näytti, että miten siellä paleet tekee sitten reikiä. Niin se oli myös semmoinen, mulla oli se niin kuin videokin siitä, sen otsikkoa, niin kuin, että venäläinen sotilas syö missä sontii ja sontii missä syö. Se on semmoinen tynnyri, sen päällä oli jotain vitu keksiä ja semmoinen 3 litran lasipurkki jotain hapankaalipaskaa. Ja sitten siinä niin vieressä oli puinen kansi ja sitten se kärpiä ja lenteli ihan vitusti. Ja sitten meni ihan niin mielenkiinnosta tsiigaa, että mikä se on. Ja se oli ihan kiinni siinä niiden ruokapöydässä. Niin se oli paskakuoppa. Joo. Et ne jätkät niinku, yksi vetää sitä saatana hapankaalipaskaa ja toinen sontii siellä ihan niinku 0,5 metrin päässä. Just. Hillitön siivosi, se oli kaikkea paskaa. Niin, mä en silloin räjäyttänyt kyllä mitään, mutta se minkä te teitte, niin on se aika hyvä practical joke. Joo, kyllä se niinku varmasti joku. Eikä niitä liivejä kukaan päälle pane, vaikka joku ei hieno säilys, kun se on ihan niinku paskaa ja kusta. Niin, kyllä. Porukkahan on oikeasti vitun kova ja meillä on ollut kunnia auttaa teitä silloin, kun pyysit vaimentimet, niin järjestettiin ennätysajassa. Ja olemme suomalainen rynnäkkötiedusteluryhmä ja haluamme kiittää Suomi-Ukraina maanpuolustusyhdistystä sekä Kirill Rinnettä näistä äänen vaimentimista. Saatiin erittäin nopealla toimitusajalla seuraavaa tehtävää varten. Slava Ukraini! Herran slava! Kyllä tuli todella nopeasti. Nyt sitten oli tämä viimeinen keikka, niin kerrotko vähän, että millaisia, mikä tarve teillä oli? Joo, eli siis me saatiin nyt tossa niin aika mittava määrä saatiin sotasaalisaseita. Saatiin kaikkea muutakin sotasaalista kyllä. Mä en niistä pysty nyt julkisesti kertoa sen tarkemmin, mutta sanotaanko, että aika mehukas potti tuli sieltä. Niin me saatiin täydennysdronen paluukyydissä menee ne torrakot sitten aika näppärästi sieltä ja mulla on nyt niitä siellä varastossa ihan sitten jonkunlainen määrä. Niin mulla tuli sellainen idea, että mehän sepitetään ne niin, että ne on kunnossa, kun oli kaikki ihan ok kuntoisia jo niin kuin muutenkin. Niin sepitetään ne, että ne on iskussa, modernisoidaan ne ukrainalaisilla osilla, edullisilla, hyvillä ukrainalaisilla osilla ja me otetaan ne käyttöön. Eli tällä tavalla saadaan niin kuin esimerkiksi jokaiselle taistelijalle niin saadaan tehtäväkohtaisesti valittua, että onko tällä keikalla ehkä parempi ottaa Kalasnikovi ja toiselle keikalle ehkä sitten sopii paremmin joku NATO-ruoska. Niin nyt meillä on optio, eli kun te olette nyt hankkinut meille nämä modernisointipalikat, niin me saadaan yhdelle partiolle, niin joka jätkälle 2 asettamista voi valita, että kummalla lähdetään kentälle. Eli tämä on niin kuin erittäin hyvä esimerkki